No, virallisten tilastojen mukaan koronavirustapauksia on nyt se pari miljoonaa ihmistä sinänsä. Mutta onneksi on nyt silleen, että ainakin melkein 500 000 on niin kuin jo toipunut niistä. Että sinänsä ihan hyvä juttu. Huonona juttuna on sitten että se, että nämä tilastot on todennäköisesti hemmetin epätarkkoja. Mutta niistä voi vähän suuntaa ottaa. Niin kuin yhdessä vaiheessa puhuttiin, että se todelliset luvut voi olla 5 × 10 isommat sinänsä. Eli no, tämä sotku, minkä tämä COVID tulee tekemään, niin ei ole edes loppunut vielä. Se luultavasti loppuu siinä vaiheessa, kun rokote on kehitetty, tai se pahus on käynyt koko väestön läpi. Ja siinä on ainakin suurimman osa sitä, että laumaimmuniteetti kehittyy. Mutta sitä ennen, no, jälki on sen mukaista. Ja nyt on poliitikot ja johtajat ja kaikki alkanut huolestua hemmetisti, että jos tätä karanteenia ei nyt pureta, mitä nyt näillä on, niin tässä on riskinä, että meillä on uusi suuri lama tiedossa. Tosin joitain eroja kyllä on. Tässä nyt on EKP:n puheenjohtaja puhuu siinä, että työpaikat on suurimmassa vaarassa sitten 1930-luvun laman. Ja silloin se oli vähän melkoinen sotku, mikä siitä tuli. Ja mainittako, että silloin nousi kommunismi ja kansallissosialismi. Joo, ja nehän oli sitten hemmetin hienoja kokeiluja yhteiskunnallisesti ja saatiin hemmetinmoinen sotkuaikaa, jonka jälkiä korjaillaan vieläkin. Hmm. Eli tässäkin on uudenlainen sotkuvaara ihan oikeasti. Tosin tällä erotuksella niin kuin puhuttiin, että nykyään ei ole rahasta pulaa. Sitä printataan ihan koko ajan lisää, että tämä ei ole ongelma. Ongelma on vaan, että se arvo voi mennä samperiin seinästä. No, pikemminkin lattiasta läpi siinä vaiheessa. Samalla tyylillä suurin piirtein kuin Tšernobylin ydinreaktorin sydän. Mutta tämän seurauksia on huolestuttaa nyt ihan hemmetisti ihmisiä. Yhdysvalloissa se työttömyyden sanotaan, että se katsoo sen tilaston. Tosin pitää muistaa, väestönkasvu Yhdysvalloissa oli kohtalaista ollut. Että ei tätä nyt ihan täysin suoraan voi, mutta kun katsoo käyrää vaihtelua jonkin verran, sitten se ampasee hemmetisti ylös. Valtava määrä ihmisiä on mennyt miljoonittain täysin työttömyyskorvausten varaan. Ja Yhdysvaltojen talouden rakenne on vähän erilainen kuin Euroopassa, niin nämä ihmiset joutuu hemmetinmoiseen sotkuun. No, eihän ne selviä sinänsä, ja ruokapankit ja kaikki muut vastaavat joutuu koville. Euroopassakin samansuuntaista sinänsä. No, eli tää on nyt se tulossa tilanne, että mitä hemmettiä meidän pitää tehdä. Jos sä aukaset ne karanteenit, niin se virus voi päästä aloittaa uudelleen leviämisen. Ja no, kuolleuhreja tulee lisää. Ja jos se menee pahaksi, niin sitten taas terveydenhoito ylikuormittuu hemmetisti. Ja jos sä pidät sitä kiinni, sitä taloutta, yksinkertaisesti lama tulee varmasti. Sitten lopulta ihmisillä ei ole enää rahaa silleen, vaikka no, valtio kyllä voi printata sitä rahaa jonkin aikaa, mutta hinnat nousee siinä vaiheessa lisää, sitten ne joutuu printtaamaan entistä enemmän sitä, ja sitten rupeaa kaikki ihmiset säästöjät ja muut menemään sinänsä siinä vaiheessa, että tämä on tie, joka olisi hemmetin ikävä ottaa, koska silloin sä tuhoat sen valuutan arvon. Joo, eli tämä sotku on kanssa, mikä siinä on oikeasti menossa tekemään. Ja nyt on aletaan pohtia sitä, että onko tämä lääke oikeasti, mitä tämä karanteeni pahempi kuin se itse sairaus sinänsä. Eli tässä tulee luultavammin sellaisia, että valtiot koittaa puretaa karanteenia tai kovennetaan karanteenia, heikennetään sitä, kovennetaan, heikennetään. Koko ajan talous sakkaa siinä koko ajan, ehkä vähän vähemmän tietyllä tavalla, koska mitä pidemmän tähtäimen juttua ei voi välttämättä tehdä siinä vaiheessa. Tosin ehkä tässä jonkinlaisia keksitään, luultavammin niiden testauksia, jos ne halpenee testit ja saadaan yleisemmin käyttöön, voidaan vähän paremmin pahtia. Samoin hengityssuojaimet ja muut, jos Suomen valtio ja muutkin maat onnistuu ruveta tuottamaan niitä enemmän itsekin. Eli kaikki ulkona liikkuvat ihmiset käyttäisivät hengityssuojainta. Estäisi ainakin sen, että heidän levittämässä bakteeririski pienenisi merkittävästi. Eli tämä voisi olla yksi ratkaisu. Mutta ei tämä COVID ole mihinkään nyt lopettanut vielä. Se vaan on niin kuin, toistaiseksi on saatu kai,
No itse asiassa mä en tiedä, onko sitä edes saatu kuriin millään tavalla. Joissain yksittäisissä maissa kyllä. Maailmalla leviäminen jatkuu edelleen. Se yksinkertaisesti vaan jatkaa kasvamistaan, kunnes no, se rokote tulee tai laumaimmuniteetti tapahtuu. Tai jos oikein hyvin tapahtuu, se virus mutatoituu. Ehkä helpommin tarttuvaksi, mutta vähemmän vaaralliseksi. Ihmiset sairastaa sen, toipuu ja niillä on immuniteetti niitä kaikkia kantoja vastaan. Sitten tämä homma menee ohi sinänsä. Luultavammin tämä tapahtuu, jos rokotetta ei saada aikaan, niin tämä jossain vaiheessa tapahtuu. Siis se, että se menee kaiken ihmisen läpi, ei välttämättä mutatoidu. Joo, siitä tuleekin se ongelma. Mutta sitä ennen tämä taloudellinen tuho, minkä se tulee tekemään, niin tulee olemaan aika hemmetinmoista. Useille maille se tulee olemaan aika karmea sinänsä. Eli me miettii, että mitä meidän pitää tehdä. Suo täällä, vetellä tuolla. Karanteenin purkaminen aiheuttaa hemmetisti kuolemia ja luultavammin se, no, terveydenhuoltojärjestelmä ylikuormittumisen. Jos pidät karanteenia, talous luultavammin romahtaa tai tulee hemmetin paha lama. Ihmisillä ei alkaa tulla ongelmia, että saako ne ruokaa ja muita vastaavia. Niiden menee luultavasti elämä, yritykset, talot, kaikki muut menee alta sinänsä. Ja siinä vaiheessa kaikki tulee alas. Ja sitten pankit ja muut vastaavat joutuu hemmetinmoiseen riskiin, kun ne joutuu kirjaamaan tämän menetykset myös siinä vaiheessa. Ja keskuspankki joutuu tekemään, että pelastaakseen tämän, no me ei voida veroja korottaa, ja sitten yritetään niin kuin jälleen, että kaikki saataisiin niin kuin Euroopassa, että maksakaa kaikki jotenkin tästä, se alkaa ihmiset rupeaa vastustamaan, että hei, minkä takia meidän pitää, me olla tähän syyllisiä. Ja keskuspankki yrittää sprintata rahaa, mutta sitten ei uskalla sitäkään tehdä kunnolla missään vaiheessa. Ellei se viedä ihan äärimmäisyyksiä, niin silloin tulee ongelmia se raha-arvoisuus. Eli tässä on aika monitahoinen tilanne ja minkälainen sotku saadaan aika, kun eri maat voi tehdä eri lailla sen. Mä oikeasti mietin, että mitä ne uskaltaa tehdä. Ei oikein mitään. Ennen kuin rokote tulee, niin joo. Sotkua on luvassa. Tässä kaikki. Jatko.